Hyvää päivää. Nyt on tämmönen vähän erilainen video tässä näet. Nyt aletaan valmistautua tuohon Nuuksioon eräilyyn lähtöön. Ja me lähdetään pojan kanssa sunnuntaina Nuuksioon. Mennään nyt tuon Nuuksion Pitkäjärven tonne länsipuolelle. Siellä en ole koskaan ennen käynyt. Ja nyt olisi tarkoitus esitellä vähän mitä minua tavaraa sitten tänne. Osahan näitä demo-ostoksia kanssa mitä mulla on. Elikkä tässä on tää Temusta ostettu hyvä rinkka. Tää on oikeesti ollut hyvä kyllä, mitä meillä viimeksi oli. Viimeksi oli tää mukana, niin oikeesti ollut kyllä hyvä. Ja noin 70 litraa on rinkalla koko ajan. Ja sitten otetaan tästä vaikka pikkuhiljaa silleen, että aletaan vaikka täyttämään tästä tätä reppua. Niin esimerkiksi niin tässä mulla on sitten vähän tässä tehtiin noin viimeksi noin puurot. Tää on 1,2 litraa. Hyvä tää ollut kyllä tää teräksinen kattila. Sitten on parit haarukkaveitsisysteemit tuolla. Oikeastaan ei pistetä tonne sisälle niitä. Sitten mulla on tää aika iso kahvikuppi. Tää mahtuu vissi just ja just tonne sisälle. Hyvin mahtuu tonne sisälle, niin säästyy vähän tilaa tossa. Ja sitten täällä mulla on sytkäriä. Sitten tällainen ja tarvittaisi sitten tällainen näin, että mä saan noin puukepit ja sitten roikkumaan tosta ketjusta vaikka tän tästä näin. Hyvä tää. Pitäisi jossain vaiheessa päästä vähän testailemaan tota juttua. Niin mulla on tänne sytkärillä oma paikka, se oli nyt täällä vähän väärässä paikassa, niin pistetään se tonne omaan paikkaan. Nää pistetään tänne pussiin takaisin ja noin, nyt ne on tuolla pussissa. Ja sitten täällä pussissa on kans tulitikkuja. Tää on sitten taas vedenpitävä pussi tää. Tämä tässä näin. Siellä on tulitikkuja vielä pussin sisällä ja sitten täällä on tulukset. Tossa noin saa vähän kipinää. Tarvii välttämättä sytkäriäkään ja sytkäri sit pistetään tonne noin pussiin ja pussi kiinni. Taitetaan vielä tonne noin. Elikkä tässä sit on kaikki noin mitä äsken esiteltiin niin tossa pussissa ja sitten me voidaan. Ai niin, pistetään tääkin. Meidän lusikat tonne noin vielä. Niin.
Kertokaa vaan sit ihmeessä, jos mä pakkaan väärin. Jaa. Sitten. Mulla on tässä Primuksen keitin. Täällä on kaasupullo ja bensavehkeet. Pystyt bensa ja kaasun kanssa sitten pelaamaan. Ja täälläkin on tuulensuojalevy erikseen vielä täällä Primuksen paketissa. Mä en ala tän enempää tätä esittelee. Näette sen kyllä videolla vielä tän keittimen. Pistetään sekin tonne kattiloitten joukkoon. Sitten tuulensuojalevyä. Elikkä täällä on sitten tolle kaasukeittimille ja noille niin metallinen tuulensuoja levy sitten pystyy sitten kaasukeittimen ympärille tai bensakeittimen ympärille sitten pistää tämän näin, niin ei tuuli sit haittaa tekemistä. Noin, mitäs sitten? Sitten periaatteessa. Sitten mulla on vielä yksi kaasupullo. Ylimääräinen vielä mukaan, että jos jotain tulee tossa noin, niin pistetään se vielä tohon noin. Ja sitten pistetään vetoketjuun kiinni. Siinä vetoketju on kiinni ja tuo alaloke on nyt tavallaan sit niinku täynnä. Mä koitan tää jotenkin järkevästi tehdä tän pakkaamisen silleen, että olisi semmoista, että mitä tarvii niinku nopeasti ottaa, niin olisi niinku saatavilla aika nopeasti. Sitten mulla on tämmönen Challenger 2, kahden hengen teematta, 290 cm pituus ja leveys 185. Just mahtuu vissiin tuossa keskikohdissa istumaan, tuo teemata se ei kauhean korkea. Vesitiiviys 5000 millimetriä ja sitten kestää tuulta todella hyvin tää tuulen suuntaisesti kun asettelee, niin näytetään tääkin sit videolla erikseen vielä kun mennään tonne. Ja sitten tässä on tämmönen, tää on joku 2,3 vai 2,4 kiloa tää teematta, niin ei oo kovin painava. Noin, sitten Seatosummitti, makuupussi, Traverse TV2. Tässä on Backlage Regular, itse mulla on englanti hyvä. Komfortti 2 celsiusta ja Lower limitti -4 celsiusta ja ekstreemi -21 celsiusta. Elikkä tää olisi sit vissiin, olisiko tää 3 vuoden ajan. Mä oon nyt mennyt tällä, mä tykkään lämpimästä. Parempi sitten, ettei oo kylmä. Noin. Ja niin perskule. Sitten meillä oli tää kahvipannu. Tämähän tulee vielä tonne alalokeen. Tähän tän perskule vielä tonne. Nää saa hyvin sit tosta, jos taukoakin pitää. Niin nää saa kumminkin hyvin purettua tuon
Tää on tää näin, nää kahvipannut ja nää täältä sit aina pois tauolla, niin siitäkin on todella hyvä. Ja mitäs sitten? Sit jos on todella surkee keli, niin mä en oo testannut tätä kyllä vielä. Tää on toi kans Temusta tarppi 3x4 metriä. Otetaan sekin mukaan. Ja itse asiassa yksi juttu me tehdään. Nyt kun meillä on tää makupussi tässä näin, niin aukasta. Tää on oikein hyvän tuntunen tää pussi kyllä. Tää pussi sullotaan sit tonne paremmin tonne noin. Mikä tässä on niinku kummallakin puolella vetoketjut tossa noin vieressä, niin sit otetaan vaan tosta noin. Tonne noin. Menee paljon pienempää tilaa sitten, kun tolleen sullotaan. Elikkä mulla on tämmönen köysi vielä varmuuden vuoksi, jos tarvii mukana. Ja sitten tää on tämmönen Jahdin toi ruokatermos, mut mä veikkaan, että me ei tarvita sitä nyt mukana. Sit mulla on tää tämmönen retkipyyhe. Sekin me pistetään tonne pakettiin. Ja sitten totta kai, jos sattuu jotain, niin mulla on tässä ensiapupakkaus. Täällä on kaikki siteet ja kaikki tarvittavat, mitä nyt voi sattua, vähän jotain laastaria ja kaikkea tommosta noin, ja sitten tommonen hätä makuupussi, mikä pitää sitten lämpimänä, semmonen folioinen. Lisätään tänne vielä tää teippi, jos tarvii, niin sitten se pistetään tonne sivutaskuun, sinne mahtuu vielä jotain jostain, niin sitten tenttaan lamppua, saa kattoon roikkumaan, ja sitten tässä on tää Temusta hankittu tämmönen, toimii auringonvoimalla, ja sit saa veivattu tosta noin, niin tulee valoa. Otsalamppua. Näähän me pistetään sit tänne taskuun. Tonne sullotaan. Sit mulla on Nuuksion karttaa. Kompassi. Kompassi löytyy tuolta noin, ja sitäkin koitetaan vähän opetella käyttämään. Ja sitten retkisaha, tämmönen taitettava. Hyvin on pelittänyt tää Pahjon saha. Pistetään sekin tonne. Sitten mulla on tämmönen akkupankki. Tässäkin on aurinkokenno. Saa hyvin sitten virtaa. Sekin pistetään tonne sivutaskuun, ja pienempi puukko. Sitten mulla on tämmönen 10 litran pussi.
sinne sit tota, mulla on tämmönen yövaatekerhasto. Pistetään tonne noin. Sitten mulla on tässä uimista varten sit shortsit ja vaihtosukat. T-paita. Pistetään nekin tonne vesitiiviiseen säkkiin. Ja nyt se on vesitiivis ja sit voi olla vaikka päiväreppuna. Päiväreppuna sit siellä kanssa. Mulla on tää retkikirves, tääkin on ihan hyvä. Mut sitä me ei todennäköisesti nyt tarvita mukaan. Koska... Tai no, jos grillipaikkaa on, niin sit me voidaan tarvita, niin otetaan nyt varmuuden vuoksi mukaan, jos ei siellä ole kirvestä, niin pistetään tää tohon noin. Niin tohon mahtuu vielä vähän safkaa. Safkaa ja tommosta noin. Persalusta vielä. Oikeastaan tehdään tonne vähän tilaa, niin pistetään persalusta ensin tonne. Sitten vähän onkikohoja. Mennään ehkä ongelle. Mulla on tässä tämmönen sadeviitta, tämmönen vähän kamovärinen. Niin sullotaan se vielä tohon noin. Saa sit silleen, että jos kesken matka tulee vettä alas, niin saa sen tosta otettua. Mun täytyy jossain vaiheessa vähän järkevämmin koittaa pakata tätä tavaraa tänne rinkkaani. On ollut ihan tyytyväinen tähän. Sillä hinnalla, mitä nyt tästä poliitti, niin tänne sit sullotaan vielä vähän tota ruokaa mahtuu tänne vielä ja sen mitä tohon nyt tarvii mukaan ja tännekin sitten alas vielä mahtuu tavaraa ja tää vie aika tilavaksi vielä tästä. Tilavaksi vielä tosta noin, niin siellä olisi nyt noi kaikki. Silleen kyllä tyytyväinen ollut tähän, että on kyllä ihan asiansa ajanut tää. Mä oon yhden kerran tätä kokeillut tuolla. Olin kyllä todella tyytyväinen. 30 tämä maksoi, 31 euroa jotain niin. Eli tosiaankin nyt tää tulee sit vyölle ja nyt se voidaan sitten pistää tässä näin, kun mulla on näitä hakasia täällä näin, niin pistää tohon roikkumaan. Ja sit mulla on tää makuualusta vielä. Tämähän pitäisi sitten olla niinku vesitiivis.
vesitiivistän, mutta täällähän on sitten vielä tälle repulle oma tämmönen saa sitten vesitiivimmäksi. Sitten mulla on tämmönen Tensonin takki. Pitää hyvin tuulen ja veden. Tää on jonnekin 5000 asti toi vesitiivis ja windproof ja hengittävä ja teipatut saumat ja tommosta noin. Tämä otetaan kans mukaan ja voi olla, että joudutaan heti käyttämään tai sitten myöhemmässä vaiheessa, mutta meitä on nyt lähes 2. Tänne tonne taskuu hyvin. Sitten mulla on nää housut, mitä mä käytän sit tuolla Sprayvein housut. Nää on hengittävät housut, että tämmöset venyvät. Tykkään näistä todella paljon. Nää on jonnekin 3 000 asti vesitiiviit ja ne mä pistän jalkaa, kun lähetään. Sit mulla on tämmönen paita tänne. Vaeltajan paita. Tää on kans hyvä hyttyssuoja. Sit mulla on vyölle sit tämmönen, missä on sit kepsiä ja tommosta pientä tarviketta, että täällä on sitten tota särkylääkettä ja vähän johtoa ja sitten on tota monitoimityökalujen pihdit ja tommoset tuolla ja sit saa puhelimen tohon noin hyvin tohon taskuun, se on tommonen ja sitten on tämmönen vyölaukku vielä. Siellä on hyttyssuihkeet ja tää estää punkitkin kanssa tää kerpussa. Tämmösiä mulla on mukana ja sitten on kans tommonen juomapullo. Jydemi. Tässäkin on vielä sit semmonen teräksinen kuppi täällä sisällä, niin siinäkin pystyy sit keittämään. Mitä sit keittää, kävettä tai jotain. Mä luulen, että me pistetään mulla on tämmöset vielä tämmöset remmit, niin pistetään sit vielä toi makualusta kiinni näillä tohon noin. Sit meillä on vielä, että toi, kun me halutaan pojan kanssa, kun me mennään, niin meillä on tässä tämmönen vähän isompi kannellinen korkea paistinpannu mukaan. Niin me halutaan vähän tota saada parempaa ruokaa, niin pistetään se teemureppuun. Teemulla on tuolla toi makuupussi. Se on itse asiassa vielä pienempi pakkauskoko kuin toi mun. Se on Woodlanderin makuupussi. Ja sit totta kai Teemullekin tulee noin yövaatetus mukaan. Ja semmossa ne pistetään tonne ja vaihtovaatteet ja Teemulla tämmönen ilmatäytteinen patja itsellä tuolla mukana. Ja joo, tosiaan siinä taisi olla aika paljon nyt kaikkea tarviketta, mitä meillä on. Ja Teemu ottaa sit kans tota ruokaa tohon omaan reppuun ja mä otan tohon omaa, että jaetaan vähän. Teemu on vähän pienempi reppu mukana, mutta näin me pärjätään nyt muutama päivä tuolla
tuolla mettällä, niin tässä mä hion vielä vähän tota pakkaamista, että saadaanko me jotenkin järkevämmin noin. Mut kirjoittakaa hei ihmeessä kommentteja tonne, että miten toi pakkaaminen nyt niinku sujuu, niin omasta mielestäni. Tai tosiaan en mä kuin muutaman kerran vasta isommin pakannut näitä tarvikkeita tonne. Tolleen. Joo. Mutta ei mitään hei. Tää video alkaa olla tässä ja nyt mennään tonne sunnuntaina. Vissiin lähdetään tonne Nuuksioon reippailemaan. Nähdään sit siellä ja tehdään safkaa ja nautitaan maisemista ja linnuäänistä ja kaikesta tämmöisestä. Voi olla tietenkin, että tässä tulee vielä ruokavideo ennen tätä reissua, niin voidaan olla, että nähdään jo sielläkin. Mutta ei mitään, hei. Näihin kuvia tunnelmiin se on moro.